No niin, morjesta taas. Ja nyt minusta tulee superhyperlääkäri, eli saan tällaisen doctor-etuliitteen omaan nimeeni, koska minulla on täällä Angel of Mercy Wings, ja kun näiden kanssa on tehnyt 3000 leikkausta, niin silloin saa sen tavoitellun lääkärititteen. Elikkä teen viimeisen leikkauksen ja katsotaanpas minkälainen tapaus nyt sitten tulee. Juon ensin kuitenkin annoksen teetä, koska teehän aina parantaa suoritusta. Ei feilaa niin helposti kun tekee leikkausta. Ja nyt lähdetään tekemään viimeinen leikkaus. Hahaa! Tämä kyseinen potilas on nielaissut Wordlockin. Leikkaamme tätä. Laitetaan nyt varmuuden vuoksi klämpit. Yleensä en käytä tässä leikkauksessa. Stitchesia on aika vähän, mutta ei haittaa. OMG, olen pulassa. Ei haittaa sitten vielä läpkit ja... Woho! Medical Marvel! Olen lääketieteellinen ihme. Ja sitten katsotaan, mikä on title doctor. Yes. Kiva olla tohtori. Seuraava sitten onkin varmaan legendary title. Kokeillaanpas, mitäs jos minä vaihdan tämän pois tuosta titlesta tuon level 125, niin nyt sitten olen vihreällä tekstillä. Vaihdetaan takaisin myös tuo level 125, niin nyt on hieno sininen iso nimi Dr. CS Jakat. Morjes kaikille, moi, heippa!